on liikkeellä. Koppi aukeaa hyvän startin saa keskeltä. Numero 3 on Sylvester Stallone, toisena numero 4. Ja Lissin ulkopuolella numero 5, Tony Stark. Siellä mennään rintarina Sylvester Stallone, Tony Stark kolmantena. Jali, sitten Kamakurkka. Karteeseen mennään, Sylvester Stallone johtaa vielä Tony Stark ulkopuolella, haastaa. Kolmantena Kamakurkka tällä hetkellä, maalit ensimmäisenä Sylvester Stallone.